Erika Wikman droppasi just pienen pätkän hänen uudesta tulevasta enkunkielisestä biisistä. Ja mä ennustan, että Erikasta tulee seuraava tosi iso international star. Erikasta on Euroviisujen jälkeen, hänen brändi on muuttunut ihan selkeästi. Aikaisemmin hän on sanonut, että hän itse niinku stylaa itsensä keikoilleen. Ja nyt hänen tyyli on muuttunut. Hänen koko brändi on muuttunut Euroviisujen jälkeen. Ja varmaan koko homma sai startin Euroviisuista, jolloin hänen ympärille tulisi tiimiä yhdessä niin kuin toteuttamaan ja tekemään sitä hänen luovaa visiota todeksi. Ja myös niitä ihmisiä ympärille, jotka niin kuin tuo boostia siihen visioon ja siihen, että mitä voidaan tehdä. Mä en tiedä, miten musabisnes toimii, mutta ihan selkeästi tämä kokemus on ollut positiivinen kaikin puolin Erikalle ja hänen Euroviisu-show ja UMK-show oli aivan fantastinen ja mä haluan siihen vielä pureutua. Vaikkakin siitä on jo vuosi aikaa, mutta mulla on siitä sanottavaa. Selkeästi Erika on löytänyt ympärilleen oikeita ihmisiä auttamaan häntä. Hänen tyyli on muuttunut. Mä teen erikseen analyysin siitä, että millä tavalla hänen tyyli on muuttunut, mutta yksi huomio, minkä voi heti vaikka tehdä tuohon pikkupätkään, minkä hän julkaisi. On se, että nyt on vaihdettu ja muutettu tavallaan se hänen pukeutumistyylikin on muuttunut siitä, että okei, aikaisemmin hänen asut oli sellaisia, että varmaan jos näkee netissä jonkun coolin asun, niin voi vaan tilaa sen itselleen. Mutta nyt hänen asut on niin kuin high fashion. Ne on niin kuin selkeästi jonkun suunnittelijan tekemiä, ne on oikeasti niin kuin laadukkaita, rakkaudella tehtyjä pukuja. Sen sijaan, että ne on vaan jotain cooleja juttuja, mitä pystyy tilaamaan vaan netistä ja kuka vaan pystyy tilaamaan. Mä rakastan sitä. Tommosilla asioilla on tosi iso vaikutus niin kuin brändin rakentamisessa. Se huokuu siitä kaikesta, se huokuu siitä lookista, se huokuu siitä kokonaisuudesta. Mä oon niin iloinen Erikan puolesta, koska hän on selkeästi, niin kuin, en tiedä onko hänen unelmansa ollut lähteä KV-markkinaan tai tulla kansainväliseksi pop-tähdeksi, mutta selkeästi hänen elämän polkunsa on johdattanut hänet niin kuin tähän paikkaan ja tähän hetkeen, että hän on aivan uskomaton laulaja, hänellä on ihan äärettömän suuri ammattitaito ja se me nähtiin viime vuonna UMK:ssa, Ich komme showssa. Se oli niin kuin kansainvälisen tason korkean luokan show. Me päästään varmasti kokemaan sitä ja maistamaan tätä vielä lisää ja odotan innolla sitä, mihin Erikan ura lähtee rakentumaan, mutta me päästään vielä torille niin monta kertaa. Ja mä rakastan tätä. Mä oon niin onnellinen hänen puolesta, että hänellä on oikeat ihmiset ympärillä. Ja sitten he tekee jotain uniikkia ja kiinnostavaa. Ja kaikista ihaninta on ajatella se, että miten hänen elämässä niin kuinka paljon vuosia on pitänyt tehdä töitä sen suhteen, että hän on astunut esiin, hän alkoi tekemään musiikkia sellaisella tyylillä, mikä puhuttelee häntä ja niistä teemoista, mitkä puhuttelee häntä ja hänen on pitänyt niin tehdä se henkinen työ, se identiteettityö, että niin kuin ounaa sen koska se ei ole helppoa tulla esiin itselle tärkeiden asioiden kanssa, mutta sit kun sä oot hypännyt sinne toiselle puolelle ja sä teet jo sitä ja se tulee susta automaattisesti, niin on helpompi alkaa kasvattaa myös vaikka sitä brändiä siinä ympärillä, koska se ydin on niin vahva siellä takana, että okei, tää on se mitä mä teen, tää on ne asiat mistä mä puhun, on se kokemus siinä kaiken keskiössä, niin sitten on helppo alkaa rakentaa siihen lisää, niin kuin vahvistaa sitä fantasiamaailmaa, mitä hänkin tekee. Mutta palataan asiaan. Me palataan tähän. Mä lupaan tehdä tarkemmat analyysit kaikesta. Mä oon tosiaan Vilma, mä oon Creative Director, erityisen kiinnostunut henkilöbrändeistä ja niiden rakentamisesta. Ja tällä kanavalla pääsette kuulemaan lisää tällaista mediatutkimusta ja populaarikulttuurin aiheita. Kiitos kun katsoit videon. Kommentoi tähän postaukseen, mitä mieltä sä oot Erikan uudesta brändistä? Ootko huomannut, että hän on muuttanut hänen brändiään tässä Euroviisujen jälkeen? Ja mitä mieltä oot siitä, että hän alkaa tekemään englanninkielistä musiikkia? Olisi ihana kuulla sun ajatuksia. Heippa!